Pupu on todella innostaan saamassa sitten näitä viestejä. Ja tänne voi tosissaan sitten soittaa Pupulle numero 0708. Ehei, nyt meni ihan väärin. No niin, nyt koitetaan uudelleen. Elikkä Pupulle voi soittaa numero 0780880. Ja sitten puhelun hinta on 1,30 minuutti plus paikallisverkkomaksu. Ja sitten Pupulle voi myös lähettää tänne tekstiviestejä numeroon 173133. Ja muistakaa pyytää sitten vanhempien lupa tai huollon lupa, jos olette alle 18 vuotta. Muistakaa. Moi! Hyvää pääsiäistä sulle! Kiitos! No voi, mutta erittäin hyvää pääsiäistä myös sinnekin sinulle! Oi ihanaa, kun tulee nyt näitä viestejä. Vaan enemmän näitä viestejä tänne Pupulle voi kyllä lähettää ilomielin. Pupu tykkää hirveästi kuunnella niitä videoja. Varsinkin niitä tekstiviestejä voi tänne lähettää. Mä rakastan sua. Mä haluan sinun sarukasta. Moi, top. Juu! Kyllä siinä oli jotain vikaa siinä puhelussa. Kyllä se katkesi. Valitettavasti. Voi harmin paikka. Mutta tälleistä sattuu. No moi Pupu, sä oot ihana. Toistatko sä mullekin hirveesti pääsiäismunia? No mutta tämä puhelu ei katkenut ja oli tosi kiva. Kyllä minä tuon niitä pääsiäismunia. Kyllä siinä pöydälläkin on pari sellaista. Kyllä Pupu tykkää jaella niitä suklaamunia ja varsinkin piilottaa. Ajo. Siinä tuli pieni laulun pyrähdys Tipuselta. Miksi sun toinen korva on pienempi? Ei, se toinen korva ei oo pienempi, se on vaan vähän kääntynyt. Vai pikku Pupu ja hyvää pääsiäistä kaikille, on yhtpääsiäinen! Siinä oli pääsiäispupun viestit jotenkin mennyt päällekkäin. Siinä alkoi eri viestillä ja loppu eri viestillä, mutta todella kiva saada kuitenkin näitä pääsiäistervehdyksiä tänne näin. Kiitoksia paljon. Tuot sitten mulle paljon... Oho. Hei pääsiäispupu, älä syö liikaa mämmiä. Terveisin Julia. No mutta erittäin paljon terveisiä sinne Julialle. Kiitoksia vain paljon näistä ihanista viesteistä ja en syö liikaa mämmiä. No moi, tässä on Maria. Olisin vaan sanonut, että kun sä pyysit niitä kyllä pääsiäisloruja, niin tämmönen löytyi tämmöstä vanhasta lorukirjasta, että kissoja juoksentelee joka päivä pääsiäisenä, pupuja menee ja tulee. Pääsiäismunia löydät varmasti tyynyn alta tänään, mutta vielä kannattaa odottaa, sillä eihän pääsiäinen vielä ole. Tämä on mun mielestä tosi kiva, yksi mun lempirunoista. Mutta mä olisin kysynyt, että onkohan Jenny-niminen ihminen soitellut tänne. Ei mulla muuta, mutta tosi hyvää pääsiäistä. Moi moi! Oi, tää oli aivan spesiaali viesti. Tämä oli aivan ihana. Nyt Pupun sydän oikein tykyttää rinnassa oikein pomppii, kun Pupu tykkäsi niin paljon tästä viestistä. Nyt Pupu ei ole ihan varma, että onkohan sellainen ihminen soitellut tänne näin, mutta